Missä se Jaska taas on? Täällä se on taas onnenpyörässä. Voi jumalauta. Jaska, jumala! Voi. Terve kaikki kullan nuput siellä kotikatsomassa. Jaskasta tuli taas puhumaan teille vähän mukavia. Tultiin hakemaan tuolta onnenpyörästä. Olisin käynyt ottaa pari rohkaisuryyppäänsä. Tänään meillä on verna. Melekosen lokan mörkö. Pesun kestävä, ihka oikea feministi. Aivan. Aulis, naisten tutkija Vesterpakka. Tuha istu. Sä oot mies. Kyllä. Siis, Aulis, miksi? Siis, eikö tää feminismi oo... Siis sä oot feministi. Niin, siis miten kyllä. Helvetissä tähän on tultu? Olen siis feministi. Mm. Elikkä kannatan yhteiskuntaa, jossa kumpikin sukupolvi on tasa-arvoisessa asemassa. Mm. Nykyään esimerkiksi naisilla palkkaus on paljon alempi kuin miehillä, miehisillä kollegoilla. Siis, eikö tämä feminismi ole enemmän vähän tuommoista akkoja hömpötyksiä? Että miksi tämä on sulle niin tärkeä homma? Ei, kyllä siitä meille miehillekin on hyötyä, koska se tasapainottaa meidän elämää ja antaa meille paljon monimuotoisempia mahdollisuuksia hakeutua esimerkiksi työpaikkoihin. No, kumpana sä itses näet? Oot sä niinku kukko vai kana? No, näin naistutkijan näkökulmasta näkisin itseni ekologis, postmodernis, marksilaisfeministis. Eli siis ihan suomeksi sanottuna tämmönen kettutyttö, kaappi, homo, kommunisti, edusyöjä vai? No ei, kyllä tasa-arvo on tärkeä asia, eikä se vielä tänäkään päivänä toimi yhteiskunnassa. Esimerkiksi minun vaimo Pirjo. Se käy palkkatöissä kaupungissa ja hän ansaitsee selvästi vähemmän verrattuna miespuolisiin kollegoihinsa. Ja tämä on asia, johon täytyy paneutua ja se täytyy muuttaa. Siis sulla käy siis vaimo töissä ja itse oot kotona. Ja... Siis, mutta hei, tämä kuulostaa itse asiassa aika hyvältä, että siis pistit vaimon töihin ja jäät itse sohvalle makaamaan ja juomaan olutta ja katsoa vähän töllöä. No. En minä ihan sohvalla makaile. Minulla riittää paljon puuhaa ja hommaa meidän luomutilalla ja lasten kanssa ja kotitöissä. Ja siellä minä teen sitä hommaa, mikä on minulle palkitsevaa ja antoisaa. Mm-hmm. Se on ihmeellistä, että miten miehet vierastavat naisten töitä. Miksi tällainen? Miksi? No, mutta siis nyt on niinku kaikki nähty, että sä oot ajatella todella käykapasta tossu alta ja myös sitä äsken itsekin, että teet naisten töitä. Mutta hei, sä oot kirjoittanut kirjan. Mennäänpä siihen. Kirjan nimi on Nainen, yli-ihminen. Ja mä luen tässä takakannen, onnenpyörässä oli tosiaan, ja Sirpa toita mulle. Luin paskalla tästä tämän takakannen, mutta se ei hulluna avautunut. Voisit sä tästä vähän kertoa, että siis... Joo. Mistä tässä on niin ihan tosissaan kyse? Täällä on jotakin... Hain siinä naistutkimuksen naistutkijana näkökulmaa miehenä naiseuteen ja feminismiin, tasa-arvoon. Miten mies näkee yhteiskunnan sortamat naiset ja heidän asemansa ja miten hän voisi parantaa niitä. Annan myös keinoja näiden selvittämiseen. No mutta siis kirjassa. Taitaa sulla olla aika paljon aikaa iltaisin. Taitaa... Douriksessa pyöriä tuolla kylillä aika myöhään iltaisin, kun olet kerännyt kotiteltä vielä kirjankin kirjoittaa. Hei, miten... Miten tämä nyt mihinkään liittyy? No. Meidän piti puhua feminismistä. No tämähän on feminismiä. Miten meidän perheasiat tähän liittyy? Enähän nyt hikeenne.
Taisi olla aika arka paikka tää. Voidaanko me pysyä vaan aiheessa? Ei kun ihan se siellä tarpeestakin pyörii lihatiskeillä muijas. Sekä on varmaan onnenpyörässäkin joskus siis, ottaa muutama tiukan vai? Siis vaikka minun Pirjo kävisikin iltasi jossakin muutamalla oluella tai siiderillä ystäviensä kanssa, niin ei se sitä tarkoita, että meidän perhe mitenkään huonompi olisi. No ei todellakaan. Ja miten se niinku vaikuttaa tähän asiaan? Miten se liittyy tähän asiaan, mistä me puhutaan? Taitaa siinä vaan juontaja pönkittää omaa yliegoa ja epävarmuuttaa seksuaalisuudessa, niinkö? Elähän nyt olisi. Tätä se feminismi nimenomaan on. Mies jätetään munattomana pyyhkimään lasten perseitä, kun nainen viilettää siellä baareissa muskelimiesten perässä. Kuule, painu sinä helvettiin. Siis mä saan kuulla tuomosta niin paljon. Yrittänyt olla hyvä mies, hellä ja rakastava perheen isä. Just tuommoisia tyypeitä näkee, miten ne kattoo kadulla, kun tulee vastaan. Kuule, pitäisikö se olla niin kuin kaikki muut? Joku tämmönen paskalta hietä haiseva juoppolalli, joka lähtee illalla baariin. Mm. Heittää lapset sitten hankeen, kun ei enää miellytä. Saman tien heitetään kaikki lehmät ja muut elukat hankeen ja helvettiin. Pitäisikö se niin mennä? Sitten tulee joku terveystarkastaja katsomaan, että siellä on ollut 3 kuukautta ruhot kuolleena, niinkö? Niin. Sitten lähtee EU:sta jonnekin ulkomaille, halpatyötäntömaihin koko saakeli show, niinkö? Tätäkö me halutaan, niinkö? Kuule, näin se vaan on, Aulis. Näin se vaan on. Kuule. No, sulla taitaa kuule muija siellä, mitä lienee iltasin tehdä, että... Ja näin sanoo juoppo luolamies, niin. Niin, Aulis, susta on tullut nainen, et sä huomaa itse sitä. Naiset tarvii kunnon panoa, ei mitään päähän taputtelua ja kädestä pitämistä. Kuutamokävelyltä viinipulon kerran, höpö, kuule, ne on satuja. Mä lähden kattoo, miten mun lapset voi. Ja tätä ei tarvi niille näyttää. Pidä kuule sous, mä lähden menemään. Aulis, ei, tuonne päin. Et sä vois sinne, sun luomutilassa on tuolla. Niin, täältä saa. Heippa! Moi. No niin. Siinä oli meidän tämänkertainen vieras Aulis Westerpakka, naistutkija. Taitaa olla jatkossa vähän itse tutkiskelun paikkaa. No, mutta... Moi. Aulis siellä vielä jotakin sormimerkkejä näyttelee, mutta ei siinä. Otetaan seuraava vieras sisään. Bändistä nimeltä Grindonesia, kitaristi Ville. Moro Ville. Käyhän peremmälle istumaan.